No niin, rauhaa ja siunausta kaikille, enemmän kuin ansaitsette. Luen Raamattua noin päivittäin ja yksi päivä sitten pysähdyin tämmöisen teeman ääreen, jossa puhuttiin Jumalan valosta ja pimeydestä. Ja mä olen otsikoinut sitten tämän taivaan valo ihmisen pimeyteen. 4. Mooseksen kirjassa on Bileam, profeetta, joka on vähän sekoillut Jumalan edessä, ja hänellä on välillä niin kuin hyvää ja välillä huonoa. Mutta sitten hän sanoo yhden sanan, johon mä pysähdyin tässä yksi päivä. Tämä on 4. Mooseksen kirja, luku 24 ja 17. Tähti nousee Jaakobista ja valtikka kohoaa Israelista. Se ruhjoo Moabilta ohi, mut päälaen kaikilta Seetin pojilta. Ja jos me ajatellaan sitä, että tähti nousee, niin me voitaisiin katsoa nyt kaikki sitten tuonne taivaalle hetkeksi. Ajatellaan yksi pieni tähti. Eikö se ole aika mitätön jollain tavalla? Ei se valaise paljon, ei täällä Turussa eikä Kangasalla. Ei sen kanssa voi vielä mennä ajelemaan eikä hangelle hiihtämään. Mutta se on ennustus Jeesuksesta ja se on tämän sanan niin kuin syvin puoli. Nyt tiedemiehet tietysti kysyisi näin, että mikä se tähti oli ja mihin se tähtäisi, mutta se ei ole nyt oleellista. Ja vähän ennen tässä samassa jakeessa tämä Bileam sanoo näin, että näin puhuu hän, joka kuulee Jumalan puheen. Ei kaikki ihmiset kuule Jumalan puhetta. Ja vielä vähemmän on ihmisiä, jotka toimii sen mukaan. Ja sitten kuuntelee, hän sanoo näin, minä katselen häntä, en kuitenkaan läheltä. Nyt on paljon tämmöisiä ihmisiä myöskin, jotka tietää Jumalasta ja ollaan niin kuin tekemisissä uskon asioiden kanssa. Mutta sitten ajatellaan, että pidetään semmoinen sopiva välimatka, ettei tulla mitään kiihkoilijoiksi, ei ole mitään aaltosia tai mitään muita tämmöisiä näin, joista voidaan sanoa, että ne nyt on vähän semmoisia, te tiedätte. Ennen vanhaan pyöritettiin sormea tuossa ohimon kohdalla, kun haluttiin sanoa jotain arveluttavaa. Jos me ajatellaan sitä, että Jumala on antanut Raamatun, nyt kaikilla täällä Suomessakin on Raamattu, ja joskus ennen vanhaan, kun käytiin Neuvostoliitossa, niin mäkin näin semmoisia käsinkirjoitettuja Raamattuja, tiedättekö te? Ja ne oli tosi liikuttavia. Niillä ihmisillä ei ollut painettua Raamattua, ja ne halusi lukea Jumalan sanaa, ja se oli heillä mukana. Ja nyt täällä on paljon ihmisiä, joilla on Raamattu, ja se on heille vain semmoista kuivaa historiaa. Se on niin kuin, ajattelen, no tätä nyt on kuultu, ja kyllä tämä nyt tiedetään, ja mutta kun pappi lukee tekstin, niin kyllä se melkein se tiedetään etukäteen, mitä se sanoo. Kun tämä tähti kuitenkin sitten syttyy jonkun ihmisen elämässä, niin se yleensä syttyy näin niin kuin sydämessä. Se on se ensimmäinen semmoinen, te tiedätte, se tulee niin kuin kohdalle. Nyt Jumala puhuu mulle. Ja omassa elämässäni koin täällä Turussa aikoinaan herätyksen 70-luvulla, niin se ensimmäinen reaktio oli se, että ihan toiseen suuntaan kuin Jumala tahtoo. Pakoon ja äkkiä. Mä oon nuori ihminen. Jumala pilaa mun hyvän elämäni. Toinen tämmöinen seikka, joka tulee esi tästä tähdestä ja valosta, on Jumalan luomistyö. Ja katsotaan sitten muutaman psalmin kohdan. Psalmissa 8 sanotaan näin, että jakeis 4, kun minä katselen sinun taivastasi ja sinun sormisi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet luonut. Mitä sä muuten näet, kun sä katot sinne? Et mitään, sulla on kännykkä jo kädessä ja sä katot vaan kelloa ja ajattelet, että mitä mä seuraavaksi menisin ostamaan. Niin. Mutta hän ajatteli näin, että mikä on ihminen, että sä häntä muistat, tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen. Niin kun hän ajatteli, että tämä on niin valtava tämä maailmankaikkeus ja tähdet ja kaikki. Ja sitten täällä on yksi aaltoinen tepastelee täällä ja Jumala sanoi, että mä rakastan tota.
vaikka kaikki muut sanoisivat, että me ei tykätä yhtään. Vaikka se kuolisi heti, niin meille ei, niin kuin, ei tunnu missään, antaa mennä vaan, vaikka putoisi kaivoon. Psalmissa 136, jakessa 7. Häntä, joka on tehnyt suuret valot, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Muistatko muuten, kun Raamattu alkoi, niin Herra sanoi näin, että tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Eikä ollut vielä yhtään, no, ei ollut aurinkoa, ei tähtiä, eikä kuuta, eikä mitään. Siellä puhutaan jo Jeesuksesta. Siellä on jo profeetia Jeesuksesta. No niin, suuret valot. Hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Armon hallitsemaan auringon hallitsemaan päivää, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Kuun ja tähdet hallitsemaan yötä, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Nyt jos joku kysyisi, että mikä tässä oli niin kuin se funktio, se sisältö, niin se on se, että hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Ymmärrätkö sen? Kato, nämä kaikki katoaa tämmöiset näin täältä. Turkuakaan ei joskus ole ollenkaan maan päällä. Ei koko maapallo, Jumala voi potkaista kuin jalkapallo tämän menemään. Ja hänen armonsa pysyy silti iankaikkisesti, ajattele. Jumala on rakentanut kaikki niin kuin tietyn järjestyksen mukaan. Mutta luonnollinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä Jumalan hengen, näin sanoo Paavali korintolaiskirjeessä. Ei ota. Se on niin kuin joku sanoisi, että näin voi ymmärtää tollasta. Nyt katsotaan sitä pientä tähteä, sitä kaukaista tähteä. Ja ajatellaan, että se pitäisi ohjata meitä. Kuun valossakin on aika vaikea mennä, mutta sekin olisi jo helpompi. Ja samalla tavalla, jos jonkun nyt pitäisi puhua Jumalasta, niin sekin tuntuu niin, että mitä mä nyt hänestä sanoisin? Mitä mä todistaisin hänestä? Joku voi sanoa, että no sä nyt oot tommonen ja sulla on noita vikoja ja tommosia sairauksia. Sit sä oot köyhä ja eikä sulla ole paljon mitään koulutustakaan ja mahtaakohan eläke edes riittää sähkölaskun maksamiseen. Niin. Niin sit ajattelee, että no millainen Jumala tolla on. Koska ihmisten ajatus on se, että Jumala on vähän niin kuin joulupukki meille. Että me vaan kirjoitetaan niin kuin lista, mitä me halutaan ja Jumala sitten sanoo, että no toi ja toi ja no ei tota ei anneta, toi ja toi. Jumala voi sanoa kaikkiin ei. Kaikkiin minun pyyntöihin ei. Me ollaan tietyssä mielessä aina niin kuin tyhjän käden varassa. Meillä ei ole semmoista niin kuin oikeutta, että me voitaisiin millään tavalla vedota tai määrätä Jumalaan. Mutta lapsina me saadaan anoa. Joskus ihmisillä on ihan hulluja pyyntöjä. Niitä tulee sielunhoidossakin esille. Mutta mä sanon, ei se mitään, pyydetään vaan. Minä en lupaa ollenkaan, että sä saat pyydetä. Muistan kerran yhden mummun tuolla Viialassa, hoiteli meidän poika aikoinaan, kun se oli vauva, niin se pisti lottorivin ja sitten sanoi herralle, että pannaan puoliksi. Ja mä sanoin sitten, että älä kerro vielä, sä et varmaan voittanut. En. Mä sitten olisit sanonut, että mä annan kaikki. Sä olisit varmaan saanut heti täysosuman. No niin, ehkä hän ensi kerralla laittoi sitten uuden rivin. Psalmissa 148, näitä on muuten aika paljon semmoisia tekstejä, joissa tätä puhutaan. Ja 3, ylistäkää häntä aurinko ja kuu. Siis ei nyt ihmiset ole aurinko ja kuu, ylistäkää häntä kaikki kirkkaat tähdet. Miten se tapahtuu? Jaa, nyt mennään kuulkaa vaikeille alueille. Ylistäkää häntä taivasten taivaat ja vedet taivasten päällä, menee vielä vaikeammaksi. Mutta me voidaan tästäkin löytää yksi sellainen yhteinen säveli, se on se, että Jumala haluaisi, että kaikki huomio, kiitos ja kunnia kohdistuisi häneen. Hän on aina sen arvoinen. Ja jakais 13, ylistäkööt he Herran nimeä, sillä hänen nimensä yksin on korkea. Hänen valtasuuruutensa ulottuu yli maan ja taivaan. Ja sitten tuohon Jumalan järjestykseen. Joskus mä niin kuin ajattelin niin, että Jumala laittaa meidän vastuulle liian paljon. Että jos syntyy vaikka nyt
sanotaan tuollaisen keskiverto jumalattomaan sukuunkin, niin sitten ajattelin, millä mä nyt kaikki saisi uskovaisiksi. Ne on ihan yhtä tyhmiä kuin minäkin, niin eihän tästä, ei meillä ole mitään tulevaisuutta. Ei se mun vastuulla, niin eikä sun vastuulla se ole, hei. Sulla täytyy olla Jumala, joka on kaikkivaltias. Siitä on nyt kysymys, se oli se järjestyksen ykkönen. Sä muistat, kun mä luin äsken noita aurinko, kuu ja tähdet, nyt mä annan vähän niille merkitystä. Otetaan täältä Jeremia 31 ja 35. Näin sanoo Herra, joka on pannut auringon valaisimaan päivää, kuun ja tähdet lakiensa mukaan valaisemaan yötä. Jumalan järjestyksessä aurinko kuvaa nyt Jeesusta. Päivä on semmoinen. Iankaikkinen päivä taivaassa, siellä ei ole yötä ollenkaan. Kaikki yö ja pimeys kuvaa nyt tätä sieluvihollisen valtaa, maailman henkeä, syntiä ja kaikkea sellaista. Ja kuu, se kuvaa ihmisjärkeä. Sitäkin riittää hiukan, mutta se on aika heikkoa valoa ja varsinkin pilvisenä päivänä ei senkään vertaa. Ja sitten tähdet. Tähdet on Jumalan todistajia. Se oot sinä. Tähtityttö ja tähtipoikia, eikö niin? Ja tuolla viihdemaailmassa ne on staroja. Mitä Jeesus itse sanoo tästä samasta? Johanneksen evankeliumissa, luvussa 12 ja 35. Jeesus sanoi heille, vielä vähän aikaa on valkeus teidän keskuudessanne. Nyt on puhuttaa siitä samasta kuin luomistyössä mainittiin tämä valkeus. Vaeltakaa niin kauan kuin teillä on valkeus, ettei pimeys saisi teitä valtaansa. Joka pimeässä vaeltaa, se ei tiedä, mihin hän menee. Nyt jokainen ihminen ilman Jeesusta on aina ei tiedä, mihin hän menee. Kun Jeesus rukoili ristillä, isä anna heille anteeksi, he ei tiedä, mitä he tekevät. Niin kuulkaa, tämä maailma on täynnä ihmisiä, jotka eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja jos sä menet kysymään heiltä, niin on totta kai mä tiedän. Mä en ole mikään tiukka pipo eikä uskovainen. Joo. Ja jos kysytään, mihin sä oot menossa, en mä sitä tiedä. Ja se pitäisi olla ihan selvä, kumpaan sä menet, taivaaseen vai helvettiin. Ei joku kaksi paikkaa, tässä ei ole mitään keskustapuoluetta, että saisi jossain välissä olla. Ja Jeesus sanoo näin, että niin kauan kuin teillä on valkeus, uskokaa valkeuteen. Eli niin kuin sä pitäisit nyt kiinni vapahtajasta kaikin voimin. Haluaisit säilyttää yhteyden häneen. Ja sitten hän sanoo näin, että te valkeuden lapsiksi tulisitte. Niin kuin hän sanoi näin, että se on syvää luottamusta Jumalaan, Jumalan sanaan, Jumalan henkeen johdatukseen. Tämän hän puhui, meni pois ja kätkeytyi heiltä. Kun Jeesus kätkeytyi, niin uskoval tulee usein semmoinen olo, että mä en pärjää tässä. Tai että tämä tehtävä on liian vaikea tai tilanne on jo liian vaikea tai jotakin. Ja kuitenkin niin kyllä Jumala sen tilanteen hyvin hallittiin. Efesolaiskirjeessä muuten sanotaan tästä samasta asiasta tällä tavoin 5:8. Ennen te olitte pimeys. Mutta nyt te olette valkeus Herrassa, vaeltakaa valkeuden lapsina. Ihmisen pitää niin kuin käsittää uskossa myöskin se, että hän on ollut ei pelkästään pimeässä, vaan pimeys. Substantiivi. No, pimeys. Kaikki mitä minussa on, on pimeyttä ilman Kristusta. Ymmärrätkö? Mä en edes jalostu mitenkään. Jos mä olen 50 vuotta uskossa, ensi vuonna muuten tulee täyteen. 50 vuotta, niin mä en ole yhtään jalostunut, tiedättekö te? Jos Jeesus jättää minut, mä oon täysin pimeydessä ja pimeä. Liha ei koskaan pyhity ihmisessä. Tämä on vaikea asia, se pitää vähän kantapää kautta vaan opetella sitten. Ja Johanneksen evankeliumissa, jossa oltiin jo, niin siellä kolmannessa luvussa, kun tämä pienoisevankeliumi,
erinomaisen tärkeä asia, että me ymmärrettäisiin Jumalan rakkauden vaikutusta. Ja siellä kun mennään eteenpäin, niin hän sanoo jakes 19. Mutta tämä on tuomio, että valkeus on tullut maailmaan. Siis tuomio. Ja ihmiset rakastivat pimeyttä enemmän kuin valkeutta, sillä heidän tekonsa olivat pahat. Nyt jos ihmisille tarjotaan vapahtajaa ja ne ei ole ollenkaan valmiit siihen, niin ne ajattelee, että toi on muuten ihan hyvä asia, mistä toi kaveri puhuu, mutta ehkä sitten vanhain kodissa, sitten kun ollaan kalkkiviivat häämöttää ja eläkekin käy jo huolestuttavan pieneksi, niin sitten mä voisin ruveta miettimään näitä asioita. Kuulkaa, ei mikään niin synkkä paikka puhua kuin tuollaiset oikein vanhat tyypit, sellaiset vanhat aaltoset tiedäksä. Sellaiset niinku vanhat jarrut, niitä on pitkä rivi. Ajattelen, että meneeköhän enää mikään jakeluun. Menee, kun sanotaan, että ruoka-aika, ne hyppää kaikki ylös ja heti pöydän viereen. Pitäisi olla samanlainen fiilinki heti, kun puhutaan Jeesuksesta. Hän sanoo näin, että jokainen, joka tekee pahaa, vihaa valkeutta. Eikä tule valkeuteen, ettei hänen tekojaan nuhdeltaisi. No kuka semmoisesta tykkää? Koitaisi nuhdella jotain kaveria. Juotte kahvia, te tulee kylään ja sanoo, että mulla olisi kuulla yksi tämmöinen nuhde sulle. Sanoo, että antaa jäädä tähän kuppiin, sitten ei otetakaan toista enää, eikä tarvitse tuoda kastamista. Ei ihmiset tykkää siitä. Ja kuitenkin Pyhä Henki, kun paljastaa, minkälaisia me olemme, näyttää koko meidän raadollisuutemme ja olemuksemme. Mitä me ollaan? Me ollaan tomua ja tuhkaa, kuulkaa. Ja hautajaisissa sen näkee sitten kaikkein selvimmin. Mutta moni ihminen kulkee tässä pimeydessä koko elämänsä. Mä olin tuolla yhdellä reissulla vaimon kanssa tuolla pohjoisessa ja käytiin yhdessä huusholissa syömässä. Ja mulla jäi yksi lause mieleen. Mä en osaa tätä avata, mutta mä nyt kerron yhden vaan, kun se puoliso, joka oli jäänyt leskeksi, kertoi sitten, että hänen puoliso, kun oli elossa, niin tuli kerran kahville, aamukahville, ja sanoi, että Jumala puhuu mulle unessa. Se sanoi, että mitä se sanoo? Jumala sanoi, selvitä sotkus. Selvitä sotkus. Hän ei tiedä, mitä ne oli. Ei koskaan avautunut niistä. Kuulkaa, on paljon ihmisiä, jotka kuolee sotkuinensa. On paljon ihmisiä, jotka ajattelee, että kun kaikki, mitä laitetaan maton alle tai tyynyn tai patja alle, niitä ei tule koskaan esiin. Ne on kaikki esillä kerran, hei. Raamattu sanoo, näin ei ole mitään salattu, mitään, mikä ei tulisi julki. Mä voin kätkeä sen, mä voin näytellä täällä vaikka mitä uskovaista, mutta Jumala näkee ihan läpitti. Hän näkee motiivit, minkälaisen motiiveen, ajatukset, mielialan. Ajattelen nyt, mä voin vaikka kiukustua jollekin täällä. Sitten mä hymyilen vaan, mä oon smailia, yhtä hangon keksiä. Ja Herra sanoi, hei Aalto, niin sä muuten vihastuit, sä teit syntiä. Mä tein, ei, mä hymyilin. Minä näin, sanoi Herra. Joo. Jumala on hirveän tarkka tämmöisissä asioissa. Otetaan yksi tämmöinen esimerkki Jobista. Job on sairas. Sairaan ihmisen pitäisi osata käsitellä vähän sellainen niin kuin silkkihansikkainen. Te tiedätte, roppaa särkee, sydäntä jyskyttää, pää on niin kuin ampiaispesä, ja sitten tulee joku mäntti, kun rupeaa arvostelemaan vielä tai keksi jotain. Mikähän vika sulla on, kun Jumala ei sua paranna tai jotain. Ajattelet, että lähtis nyt jo. Ne oli muuten ne Jobin sieluhoitajat, ne oli siellä viikon. Eikä ne puhuneet mitään. Ne varmaan söi joka päivä. Aamupala, milloin se on, milloin päivä, lounas. Me tullaan päiväkahville ja milloin se päivällinen on ja sitten iltapala vielä. Ja Jobin emäntä laittoi niitä sapuskoita. Mutta yhdessä kohtaa Job jotenkin niin kuin avautuu ja purkaa tätä tilannetta. Tämä on Jobin kirja 10. Tässä on paljon vuorotusta. Mä otan tuot lopusta vaan. Jakes 20. Ovathan päiväni vähissä. Mistä hän muuten sen tietää?
Mistä sä tiedät, kuinka paljon sulla on päiviä? Onko sulla ylhäällä joku semmoinen aamukampa? Niin. Hän antako minun olla rauhassa, siis Jumala. Niin kuin Jumala nyt kiusaisi häntä, niin kuin Jumala nyt vaivaisi häntä, vaikka se oli paholainen. Hän kääntykö minusta pois, että hiukkasen ilostuisin. Muuten maailman ihmiset ajattelee just tällainen näin, että uskovaisuus on hirveän synkkää ja se menee niin kuin, elämä menee pieleen, jos mä tuun uskoon ja annan elämäni Jeesukselle, vaikka se on ihan päinvastoin. Ennen kuin lähden minä ikinä palajamatta pimeyden ja synkeyden maahan. Pimeyden, onko tämä, kuulostaako se taivalta? Mihin sä oot sisar, veli, menossa? Pimeyden ja synkeyden maahan. No mä ei muuta tulla sinne sitten. Ei. Maahan, jonka pimeys on synkkä, pilkkopimeä ja sekasorto, jossa vaikeneminenkin on pimeyttä. Mä laittaisin tämän nyt aika paljon tuon sairauden tiliin. Ihminen on synkkä. Mäkin joskus juttelen noista ihmisistä kanssa, jotka on toinen jalka haudassa jo. Eikä oikein tiedä, mitä sanoisi. Tietysti voi sanoa, että rukoillaan sun puolesta. Mutta sitten pitäisi jotain rohkaisevaakin sanoa. No yksi on ainakin, mitä yleensä sairasvuoteella tarvitaan, se on armahdus. Saada synnit anteeksi. Sen voi aina kysyä. Onko sun synnit anteeksi? Onko Jeesuksen veri puhdistanut sun kaikesta synnit? Voiko sä lähteä täältä, vaikka nyt Herran luokse? Näin voi kysyä. Kukaan, joka on tullut Golgatalle Jeesuksen puhdistettavaksi, ei mene koskaan mihinkään pimeyteen, tiedättekö? Jumala ei vie meitä pimeyteen. Se pimeys on niin kuin olosuhde, jossa Jumala toimii. Sinne sytytetään nyt tähti. Sinne Jumala laittaa näitä tähtiä sitten. Tai katsotaan korinttolaiskirjettä. Toinen korinttolaiskirja ja siellä neljännessä luvussa sanotaan, jos meidän evankeliumimme on peitossa, siis sun ja mun, niin se peite on niissä, jotka kadotukseen joutuvat. Se tarkoittaa tietysti sitä, että siihen evankeliumissa ei ole mitään vikaa. Ja sitten hän jatkaa näin ja sanoo, niissä uskottomissa, joiden mielet tämän maailman Jumala on niin sokaissut, ettei heidän loista valkeus, joka lähtee Kristuksen kirkkauden evankeliumista, hänen, joka on Jumalan kuva, piru tulee ja säkittää ihmiset. Sä haluaisit mennä ja kertoa vaikka sukulaisille ja olet rukoillut niiden puolesta, että ne pelastuisi. Niin piru tulee ja sanoo, että älä semmoisia mieti, vedä säkki päähän. Ja katso jotain hauskaa vaikka telkkarissa. Otetaan kännykkä esiin ja rupeaa pelaamaan. Kato, maailma ei ymmärrä sitä, mikä Jumalan suunnitelma. Sillä ei ole, niin kuin, sillä ei ole edellytyksiä. Maailma on sokeudessa. Johannes sanoi näin, että koko maailma on paha vallassa. Ymmärrätkö sen? Sä kuljet täällä näin. On naivia ajatella näin, että tämä maailma on joku semmoinen neutraali paikka, jossa vain on hyviä ja huonoja ihmisiä. Niin, ei ole muita kuin huonoja ihmisiä. On vain yksi hyvä, Jeesus, ja hänen luokseen kaikkia huonoja sitten viedään. Ja nyt kun aurinko nousee, niin se kointähti, se aamutähti on se ensimmäinen, joka ilmaisee, että kohta se alkaa. Aivan ihana joskus nousta ylös aamulla ja ruveta katsomaan taivaan rantaa, kun se alkaa niin kuin tulla valoisaksi. Siinä on niin kuin kuva, pienois mittakaavassa kuva tästä, miten evankeliumi vaikuttaa. Ja samalla tavoin, kun Jumalan evankeliumi alkaa ihmisten sydämiin loistaa, niin Kristus alkaa kirkastua ihmisille. Joskus muuten kuluu hirveän pitkä aika tähän. Mulla on ollut ihmisiä, tiedättekö, joskus rukouslistalla kymmeniä vuosia. Ja monta kertaa perkele tulee sanomaan, että lakkaa. Näet sen, se ei mitään tulosta. Sun rukoukset on niin huonoja. Ja nämä on niin mänttejä, ei enää tajua kuitenkaan. Lakkaa. Älä lopeta.
sun pitää vedota siihen, mitä Jumala on ja mitä Jumala on tehnyt. Ja rakentaa niin kuin kaikki sen varaa, mitä hän on. Älä mene siihen halpaan, että sä rupeat niin kuin pullistelemaan hengellisiä lihaksia, että kyllä meikäläisen rukouksilla. Ei sun tarvitse olla mitään. Eikä Jumala ole missään sanonutkaan, että jos sulla olisi oikein erityinen niin kuin rukouksen lahja, niin sit se erityisesti vaikuttaisi. Jumala käyttää huonojakin rukouksia ja lasten rukouksia. Ja kaikkien hullujen rukouksia. Tiedätkö, että maailma on ihan hulluja täynnä. Ehkä tännekin on joku eksynyt. Kiitos Jumalalle. Hesekielin kirja luku 32. Tässä on ennustus Faaraosta. Ja minusta tämä oli siinä mielessä mukava kuva, että mä niin kuin ajattelin, että se Faarao, se on se vanha aaltonen. Tai sä voit nyt antaa sille sen oman nimen. Faarao. Mitä sille sanotaan? Ihmislapsi, viritä itkuvirsi Faaraosta. Se on nyt se sun vanha ihminen. Egyptin kuningas sanoi hänelle, nuori leijona kansojen seassa, sinä olet hukassa. Kuulitko? Vanha ihminen on aina hukassa, kun uusi luomus Kristuksessa alkaa vaikuttaa. Ja vanhan pitäisi joka päivä kuolla, vanhan ihmisen meissä. Olit kuin krokotiilin virroissa, kuohutit virtojasi, sotkit vettä, jaloillasi hämmensit sen virtoja. Ajattele, kuin mahtava se on. On paljon sellaisia ihmisiäkin, ne esiintyy meidänkin kanssa joskus sellaisina, ne, on niin kuin, ne omistaisi puolet valtakunnasta. Ja jos ne tulee johonkin, kuinka ei meinaa ovet riittää. Joo, ne on niin hirveän suuria ja vahvoja. Sinne katsoo tällaisuakin. Meille tuli yksi naapuri tässä kerran ja meillä on semmoisia hengellisiä tauluja seinällä ja siinä heti melkein narikan jälkeen lukee sitten semmoinen mun isoäitini mummun ompelema taulu, jossa lukee, että joka aamu on armo uusi. Se naapuri tuli meidän sisällä ja se katsoi sitä taulua, sitten se katsoi mua, katsoi näin jaloista päähän ja lähti ulos, ei sanonut mitään. Siitä voi jokainen vetää omia johtopäätöksiä. Hän ei muuten tullut sitten sen jälkeen. Kerran kun meillä oli kotiseurat, niin hän ajoi raktorilla ohi. Ja mä kysyin, miksi et sä tullut sisään? Ei hän uskaltanut. Ajattelee, kova jätkä, mutta ei uskalla tulla. Mitähän sen pelkää? Joka tapauksessa niin tämä on kuva siitä, mitä ihmisen voima saa aikaan. Maailmassa tätä ihallaan, missä vaan on poveria, missä on voimaa, missä on rahaa, missä on valtaa. Ja sitten jäi 7. Minä peitän taivaan, kun sinut sammutan. Kukaan Jumala voi sammuttaa kenet tahansa yhdellä puhalluksella. Joo. Saa olla vaikka kuinka vahva ja suuri. Faaraokin hallitsi koko sitä Egyptiä. Ihan mitä vaan hän sanoi, niin aina tapahtui niin. Minä sammutan, sanoo Herra. Minä poen mustiin sen tähdet. Nyt puhutaan niistä uskovaisista. Tulee aika, jolloin Jumala ei enää todistuta evankeliumia tähtien kautta. Tähdet sammutetaan sen ihmisen elämässä. Tätä se tarkoittaa. Ei Jumala aina muistuta parannuksesta ja kääntymyksestä. Auringon minä peitän pilviin. Nyt otetaan Jeesuskin pois. Ei näy Jeesusta. Ei ole missään. Voi olla joku taulu seinässä, mutta ei ole sen enempi. Eikä kuu anna valonsa loistaa. Tämä on jae 7. Ei ole mitään järkeä. Kun sä menet kysymään joltain ihmiseltä oikein viisalta, niin sä voit saada silti ihan tyhmän vastauksen, jos ei silloin hengellisesti valoa. Muistan itse, kun tuli herätykseen, niin puhuin jollekin, niin sitten mä huomasin, että nämä on aivan yhtä tyhmiä kuin minäkin. Siis vaikka me aamuun asti keskusteltaisiin ja lipitettäisiin kaljaa tai jotain, niin siitä ei tule mitään valmista. Eli me tarvitaan Jumala. Me tarvitaan Jumalan sanaa ja me tarvitaan Jumalan henkeä, Jumalan valo ja Jumalan viisaus. No, nyt oli edellispäivänä toi... Niin, edellispäivänä oli loppiainen. Ja loppiaisen
tämmöinen sanoma on Itämaan tietäjät. Mä en tiedä, onko mitään niin paljon käsitelty jotenkin hassusti kuin Itämaan tietäjiä. Mä luin yhtä Raamatun käännöstäkin, se oli englanninkielinen, niin siinä ne oli käännetty kuninkaiksi. Että ne on kuninkaita. Ja sitten jos sä kysyt joltain fiksulta, ne on tiedemiehiä. Joo, ne on käynyt Åbo Akademi, ne on ruotsiksi muuten lukenut vielä. Ja ne on tosi fiksuja. Ja tiedemiehen ajatellaan näin, että se on joku tämmöinen niin kuin yläluokka, että nämä tasamaahiihtäjät voisit mennä kysymään näitä asioita. Mutta alkukieli sanoo, että siinä on sana magos, joka on noita. Se on kaksi kertaa Raamatussa sana. Toisen kerran se on käännetty noita. Siimon noita, apostolien teot luku 8. Siimon noita tuli herätykseen. Mä kysyin, että miksei tässä ollut sitten? Miksei sanottu, että tuli esimerkiksi 3 noitaa isäisiltä mailta? No ei se ole fiksua. Kuka teistä käynyt mainostaa, että meillä todistaa yksi noita tai entinen noita seuraavassa kokouksessa? Ei, se on kauheata. Nämä tarkoittaa siis sitä, että nämä hallitsee pimeitä voimia. Ne on magiaa käyttäviä, siis tämä on ihan alkukielen mukainen. Ne on yliluonnollisia kykyjä omaavia. Ne on siis tosi pimeitä tyyppejä, mutta mulle se on evankeliumi. Mä ajattelin, että Jumala valitsi, kuulkaa, niin huonoja tyyppejä. Ja rupesi puhumaan tähden kautta. Ja sitten ne on, kuulkaa, kaikki miettii, että mikä tähti on. Vaikka meidän pitäisi kysyä, että mikä Jeesus on. Se on ihan sivuseikka, mikä sellainen tähti on. Ja koittakaa nyt ymmärtää, katsokaa vaikka taivaalle tänään, kun menette, jos siellä näkyy tähtiä. Niin sitten sanotaan, että tähti kulki heidän edellä. Ei yksikään noista tähdistä kulje kenenkään meidän edellä. Ei nyt eikä koskaan. Kysymys on jostain täysin yliluonnollisesta asiasta. Ja vielä enemmän, jos sanotaan, että tähti pysähtyy. Kysypä joltain tähtitieteilijältä, että pysähtyykö tähdet, niin sanoit, ei kuule, mistä sä tuommoisen oot saanut? Raamatus sanotaan, kuule, polta semmoinen äkki, ei se pidä paikka. Kyllä, se pitää, kun Jumala laittaa oman tähteensä kulkemaan, tiedättekö? Tähti johti heidät, ja ne meni ja ne kumarsi Herraa Jeesusta. Eli tämän loppiaisen sanoma on se, että Jumala ottaa täysin syntisiä, täysin saatanan palvojia vastaan. Kaikenlaiset ennustajat, povarit, kaikki, jotka ovat pelanneet spiritismiä ja mitä tahansa pimeyden juttuja. Jumala sanoo, tulkaa, ottakaa vastaan vapahtia. Ja ne ei näe mitään muuta kuin tämän pienen Jeesus-lapsen siellä ja Jumala ilmestyy heille nyt pelastajana. He kumartuivat Jeesuksen edessä. Ei, koittakaa joskus saada joku tiedemies kumartaa Jeesuksen edessä. Joo. Muuten se on tosi piristävä. Ottakaa joskus, jos on sellainen ateisti tiedemieskin, niin semmoisen kanssa on mukava keskustella. No, puhuttaisiko vähän Jumalasta? Joo, kyllä, kyllä. Herra kutsuu aina suurisia syntisiä. Ja kun Herra kirkastuu, tapahtuu ihmeellisiä asioita. Mä otan Jesaja-kirjasta tuosta 9. luvusta, sieltä alusta. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden. Se oot nyt sä kuljet siellä pimeydessä. Jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Se on niin kuin joku koko aika sanoisi, että sä kuolet kohta, hei. Sulla ei ole enää paljon aikaa, sulla päivät on vähissä, kammas ei ole enää montaa piikkiä. Ja olet hiljaa, Jumalan valo loistaa mun elämääni. Mä en kuole koskaan. Muistan yksi mummo tuolla Anjalankoskella, kun oli oikein huonossa kunnossa, lääkäri meni sitten sen luokse ja sanoi, että voi mummo parka, että sulla on huonosti asiat. Ja sanot, mieno mikään parka ja mie on taivaaseen menossa. Aika hyvä. Jos Jumala kirkastaa meille, niin kuin tässä sanotaan, valkeuden, niin tapahtuu ihmeellinen asia. Heidän kuormansa ikeen sinä särjet. Kuorman ikeen
oli semmoinen, kato, kun tiedätte, eläimin laitettiin niin kuin länget. Tiedän sen kuvaisiko nykypäivä tämmöisiä, mutta sanotaan nyt, että sillä vedettiin sitä taakkaa. Ei narukaulaa, mutta puut niin kuin tuollaiset, ne on ne ikeet. Se kuvaa meidän syntisyyttä. Meillä on tämmöiset ikeet olemassa. Ja nämä syntisyys meidän elämässä, se ilmenee tekoina, puheina, pahoina ajatuksina. Mutta sitten mä huomasin sen, että se on myöskin maailman rakkautta. Me hirveän helposti kiinnitään kaikkea tähän krääsään esimerkiksi. Mette nyt kotiin vaikka ja ajattelette, että jos teillä olisi niin kuin inkeriläiset aikoinaan, että 24 tuntia aikaa ja joudut jättämään kaiken, että se mitä sä pystyt kantamaan, niin teet se pienen inventaario, mitä sä ottaisit siitä. Siperian juna lähtee kohta. Me tavoitellaan kaikkea semmoista, mitä me ei välttämättä tarvita. Ja sitten me taistellaan niistä. Ja kaikkein hulluinta on se, että uskovatkin menee joskus ihan oikeuteen asti tappelemaan eduistaan, tiedättekö te? Ja hautajaiset, sitten tapellaan, kuulkaa jonkun, mekin kun kuollaan, niin meidän vanhoista matoista ja säilykepurkista, mitä kaikki näette. Voi, toi hullu on kerännyt tämmöisiäkin näin, että ottakaa iso lava tuonne pihalle vielä, ei kukaan tämmöisiä ottaa. Ei, kun mä haluan tämän ja toi sai enemmän, toi sai kurkkupurkin enemmän kuin minä. Me ollaan tämmöisiä. Ja itse rakkaus, me keskitytään hirveästi itseemme. Ja tämä maailma oikeastaan niin kuin antaa siihen tosi hyvät eväät sillä tavalla, että se sanoo, että sä oot tärkeä, hei. Sä oot niin kuin ykkönen. Et koita rasvata itteesi ja kuntoilla ja miltä sä näytät? Mitä ne sanoo susta? Niin, onko sä podanut ja punnertanut? Onko sä käynyt ulkomailla? Tiedätkö sä, missä ulkomaat on? Onko sä käynyt edes Ahvenanmaalla koskaan? Ja ihmisille luodaan niinku sellaisia mielikuvia, jotka ei välttämättä kuulu ihmiseen elämään. Ei tarvitse, kyllä sä voi päästä mennä Ahvenanmaalla, mutta ei se ole mitenkään välttämätöntä. Paitsi jos asuu siellä. Ja sitten on tämä kunnianhimo. Joku astuu sun varpaille, oletko sä huomannut? Ja sä ajattelet, että oi ihana herra, siunaa tätä rakasta sisarta tai veliä. Että sattuuko varvat? No vähän, mutta ei tunnu paljon missään. Varro, kun tulee tilanne, niin muuten mäkin astun sun varpaalle. Koko aika on niin kuin se kostomentaliteetti. Minun kunniani, meidän suvun kunnia, tämä muuten kosto. Näinkö Jumala opettaa? Ei, se on se vanha liha, se on se vanha faarao, Egyptin faarao sinussa. Se on se, joka hakee niin kuin hyvitystä. Ja sitten tulee sellainen pitkä juoksu, joudutaan niin kuin elämässä vaikeisiin tehtäviin. Ja sitten tulee tämä, että herra, kui kauan tämä kestää vielä? No sanotaan nyt, että sulla on joku krooninen vaiva esimerkiksi. Ei mene oikein hyvin yöt ja otat vähän puranaa, välillä keität kahvia ja kattelet pikkulintuja ulkona, jos se sattuu nekin valvomaan. Ja sitten sä ajattelet, että Jumala, eikö mä oon rukoillut, että mä saisin niinku hiukan tästä evästä ja helpotusta. Ja sitten tulee joku semmoinen kirkas silmäinen uskovainen teille käymään ja sanoo, että kuule, mä rukoilin kuule ja heti järjestyy. Vai niin? Mä muistan kerran, kun myytiin yhtä taloa 5 vuotta. Meillä oli 4 välittäjää ja en tiedä mistä johtuikin. Yksi kanttori tuli tuolla Itä-Suomessa sitten ja mä sanoin, että on pitkä aika ollut myynnissä, ei mene kaupaksi. Me rukoiltiin, meni heti kaupaksi. Mä tunsin tosi pieneksi sitten. Sitten myöhemmin niin ajattelin, että ei, mutta tässä olikin Jumalan sormi, tiedättekö te. Jos me ollaan rukoiltu joku asia, niin Jumalalla on oma aikataulu. Ja se aikataulu on aivan tarkka. Mietipä tarkkaan omaa elämääsi. Jos sä pyydät, että Jumalan tahto tapahtuu, se aivan varmasti tapahtuu. Sun tunteet voi sanoa ihan päinvastoin, että mä oon varmaan tehnyt virhe, tai että mun pitäisi lähteä vaikka paluuhun johonkin takaisin tai jotain muuta tällaista. Epäusko vaivaa meitä jokaista.
Toinen seikka, heidän olkansa vitsan, sinä särjet. Tämä koko rakennelma, mikä meihin on asetettu, tämä syntirakennelma, se on sidottu kuolemaan. Synnin palkka on kuolema. Kaikki se, mitä tämä teettää meille, niin se aina puhuu meille siitä, että eräänä päivänä me ei enää olla täällä. Mutta jos sä oot Jeesuksessa, jos sulla on se valo, niin sä pelastut. Ne saa sitten tehdä mitä vaan niillä sun se krääsällä. Ja sitten se kolmas seikka, jossa sanotaan, heidän käskiensä sauvan sinä särjet. Käskiä on laki. Tunnen monta uskovaista, jotka on aina lain alla. Ne aina tekee jotain ansaitakseen Jumalan rakkauden. Mulla on hyvin olo, että osa ei pääse koskaan siitä eroon. Niitä voisi käydä yhden raamatutunnin ihan hyvin läpi, mutta se ajatus se, että mä pystyisin jotain semmoista tekemään, mikä miellyttää Jumalaa niin paljon, että hän armahtaa mua, se on ihan hullu, se on täysin raamatun vastainen. Me tullaan aina syntisinä kelvottomina Golgatalle pyytämään hänen armoaan. Armossa ei ole mitään sinusta. Siinä ei ole mitään semmoista, että tässä on joku pieni osamaksu meikäläiseltä. Tai että mä oon Herra palvellut sua. Joo, se on ihan hyvä, mutta ei sillä mitään osteta. Mä oon rukoillut, niin sekin on tärkeä. Ei lukenut sanaa. Mä oon evankelioinut. Mä oon käynyt ulkomailla kertomassa Jeesuksesta. Vielä ei ole mitään, mikä painaisi tarpeeksi, mutta sitten täytyy mennä Golgatalle. Eli se lainalaisuus, sitä voi niin kuin jokainen miettiä. Voitko sä olla ilman jotain asiaa tekemättä niin, että sä luotat vain Herraan? Annetaan sille ihan mikä nimi tahansa. No vielä joku ajatus. Filippiläiskirjeessä toinen luku. Jakeesta 15. Että olisitte moitteettomat ja puhtaat. Huomaa, nyt ollaan Golgatalla. Olisitte tahrattomat Jumalan lapset ja missä kieron ja nurjan sukukunnan keskellä. Se on tämä maailma, missä me ollaan. Se on sun sukus. Se on naapurit. Poliisi, postelioni, pankkivirkailija. Autokuljettaja. Niin. Ja seurakunnan keskellä, joiden joukossa te loistatte niin kuin tähdet maailmassa. Huomaa nyt, tässä on se staraa. Tässä on nyt se tähti. Te loistat siellä. Mitä sä teet? Sä loistat. Huomaatko, se ei saarnannut vielä yhtään. Se ei ollut mikään show. Tämä ei ollut mikään lavashow. Hän heijasti sitä, mitä hän oli Kristukselta saanut. Kuulkaa, ihmiset kyllä näkee, mitä me ollaan. Lapset varsinkin on hirveän hyviä tulkkeja. Niin. Joku poika kysyi mummolta, kun mummo oli vähän synkkänä ja otti lääkettä. Mummo, kun sä kerran uskot ja noin, miksi sä sitten syöt noita lääkkeitä, kun sulla on Jumala? Niin se vaan sanoi se mummo synkän näköisenä, että mukavampi kuolla terveenä. 16 jae, tarjolla pitäessänne elämän sanaa. Tarjolla pitämisen. Ajattele, se on niin tosi hienosti sanottu. Se on niin kuin jos joku sanoo, että ei kiitos enää. Tai sä menet ravintolaan, niin siellä sanotaan sitten, että voi, tähän pöytään voi tuoda lasku jo, että nyt ei tehdä enää mitään kauppaa lisää. Jos joku sanoo, ei kiitos, älä yhtään mene eteenpäin. Jos joku ei halua kuulla sua, älä yhtään saarna. Istut vaan ja hymyilet. Olet tyytyväisen näköisenä. Ja rukoilet, että Jumala, Herra vaivaa lisäännyt tämän ihmisen elämässä. Anna tämä tulla niin syntiseksi, ettei se selviä omillaan. Ei omalla viisaudella, ei tämän maailman hengellä eikä millään. Kun päivä alkaa paistaa risukasaan, niin ihmisen ilmekin muuttuu. Ja sitten tietysti joku voi sanoa, että se sekos. Se kävi siellä Turun vanveissa sekos. Kukahan sen on sekoittanut? Mullakin on joskus ollut mainetta, vaikka mä oon edes pystynyt kaikkia sekoittamaan, että mä oon kuulemma sekoittanut ihmisten mielen.
kun päivä alkaa paistaa, niin usko syntyy, luottamus syntyy. Me ajatellaan nyt esimerkiksi tänä päivänä, suuri osa ajattelee näin, että jos me pystyttäisiin järjestämään näitä maailma-asioita, meillekin moni aina esittää, kuinka Amerikassa pitäisi tehdä päätöksiä, tai Venäjällä, tai Ukrainassa, tai Israelissa, tai meidän eduskunnan. Mistä me tiedetään se? Onko se sun suunnitelma joku oikea? Mistä sä tiedät? Sä voit hyvin sanoa, että Herran haltuun kaikki hörhöt ja muut. Jumala voi missä tahansa vaikuttaa. Tai se, että me nyt rukoillaan vaikka ukrainalaisten pommien puolesta, että ne osuisi hyvin. Ja sitten hurrataan, että taas meni yksi venäläinen tankki ja joku kuoli. Kuulkaa, siellä kuolee yksi tai monta ihmistä, jotka Jeesus on sovittanut. Jumala ei ole koskaan ajatellut niin, että täällä olisi joku sellainen raja, että se menee tuossa Euroopan ja Venäjän välillä. Ja täällä on niin kuin valkoiset ja tuolla on mustat. Jeesus on sovittanut kaikki ihmiset. Jumala haluaa pelastaa kaikkiin. Eilen viimeksi olen katsonut video Venäjältä. Ne tekee siellä jatkuvasti evankeliumistyötä, tiedättekö? Koko aika nyttenkin. Ne käy laulamassa ja todistamassa. Ja he rakastaa Jeesusta. He ei ajattele niin kuin tätä yhteiskunnallista tilannetta, vaan sitä, että tarjolla pitäessä ne elämän sanoo. Mikään ei ole niin tärkeää. Ja mistä me tiedetään, miten kaikki menee? Kun Jumala alkaa kirkastua, niin meillä tulee halu puhua toisille, rukoilla toisten puolesta. Sidotaan niin kuin haavoittuneita, annetaan ihmisille mahdollisuus löytää vapahtaja. Etsitään kadonneita. Ehkä sullakin on joku semmoinen, josta voisi heti sanoa, että no ei se nyt ainakaan voi tulla uskoon. Rukoile sen puolesta. Ota se oikein listalle. Puhu aina Jumalalle siitä ihmisestä. Pietari kirjoittaa, toinen Pietari kirje 1.19. Sitä lujempi on meillä nyt profeetallinen sana. Se on nyt tämä Raamattu. Kaikki voi lukea tätä. Teette hyvin, jos otatte siitä vaarin niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta. Se pimeä paikka, se voi olla nyt vaikka sun kotis, tai sun sukus, tai teidän kulmakunta, tai vaikka seurakunta, ei sen väli ole. Ei nekään seurakunnassa sitä varten olla, että se on hyvä. Me ollaan sitä varten, että siellä olisi valoa. Lampusta, kunnes päivä valkenee, huomaa. Ja kointähti koittaa teidän sydämissänne. Nyt se aamutähti alkaa loistaa sydämeen. Ja kuulkaa, ne on täysin voittamattomia sellaiset ihmiset, joilla aamutähti alkaa loistaa sydämeen. Muut sanoo näin, että kaikki menee huonoksi ja huomenna on huono ja on pimeää. Ei mitään, kuulkaa, meillä on Jeesus. Meidän tie vaan valkenee koko aika. Eräänä päivänä tulee, kuulkaa, kaikki revähtää auki ja Jeesus tulee tänne nähtävällä tavalla. Se on Raamatussa lukee, sitä ei äänestetä missään eduskunnassa ja tämmöisissä. Ja kun tämä aamutähti alkaa loistaa, se on muuten mielenkiintoinen, se on fosforos. Tulee fosforisana siitä, tästä, tämä valoa tuova aamutähti. Jeesus itse sitten sanoo täällä ihan Raamatun lopussa. Luvussa 22. Minä, Jeesus, lähetin enkelini todistamaan näitä teille seurakunnissa. Kuuntele, minä olen Daavidin juurivesa ja hänen suvustaan se kirkas kointähti. Kaikki tarvii sitä, että aurinko alkaa nousta. Mutta ensiksi aina pannaan pieni tähti palamaan. Jumala sytyttää pienen tähden, aamutähden. Se on niin kuin ennakoidaan, että jotain hyvää on tapahtumassa. Ja kun me rukoillaankin ihmisten puolesta, niin me ajatellaan, että tämä aamutähti alkaisi loistaa niin, että ne kiinnostuisi. Että ne tulisi Jumalan luokse ja että haluaisi kuulla enemmän hänestä. Joskus on sellaisia ihmisiä, jotka on suuressa nälässä Jumalan edessä ja semmoisia on tosi mukava auttaa. On kiva oikein, kun
saa neuvoa ihmisiä vapahtajan luokse. Niitä ei kauhean usein tule. Enempi tulee näitä päinvastaisia. Mutta pidetään nyt mielessä kaikki se, mikä jo Bileam aloitti siellä alussa, mikä mä luin, että hän näki sen tähden. Tähti on tulossa. Tähti nousee. Ja me rukoillaan, että tähti paistaisi jokaiselle niin, että eräänä päivänä aurinko on kaikkialla. Rukoillaan yhdessä. Herra, me ylistämme sinua, että sinulla on taivaan valoa koko maailmalle, kaikkeen pimeyteen, kaikkeen saatanan valtaan, kaikkeen maailman hulluuteen, kaikkeen syntikurjuuteen, vihaan, vihan astioihin, tyhmyyteen, kaikkeen siihen, missä kuolema vaan tekee työtänsä. Missä ihmiset ovat lain orjuudessa ja yrittävät ansaita armoa. Missä sinä, Herra, tulet ja haluaisit kukistaa koko Egyptin faaraon, meidän vanhan ihmisemme. Oi Herra, me rukoilemme, että tee meissäkin jokaisessa työtä niin, että me saisimme olla kerran sinun luonasi. Kirkastu, Herra, meissä niin, että tahtosi näkyy ja kuuluu. Anna meidänkin olla tähtiä sinun palvelustyössäsi niiden keskellä, jotka vielä ovat pimeydessä. Jeesuksen nimeen, aamen.